Terve kaikille! Se on What the Sigma-kanava täällä. Ensimmäistä kertaa aloitusvideo. Ja mikä mulla sen parempi aloittaa uusi kanava, uusi video kuin My Summer Car. Legendaarinen Suomi-simulaattori. Joo. Voitte tän videon jälkeen tosiaan käydä laittaa kommentteihin, että kuinka huono mä oon editoimaan ja tälleen. Mut joo, ei nyt kestä siihen, vaan nyt pelataan tätä huikeeta peliä. Aloitetaan. Tästä pitää ottaa kai tää auton väri ekana. Ei mitään haju minkä väri. Otetaan nyt valkoinen, kun taas se... Tää valkoinen on helppo väri tästä jälkeenpäin. Joo, uusi peli. Etunimi. Laitetaan Seppo. Laitetaan nyt Seppo Taalasmaa, koska... No, yksi Suomi-komedian... Tai mikä se nyt on, mut Suomen historiallisista hahmoista. Siinä. Lopullinen kuolema ei, koska me ei haluta, että tää päättyy heti. Myönnetty 379 1995. Seppo Taalasman nimmari siinä. Alivieskan Fallasmanni. Ajovertin NRO 7347383. Eiköhän mennä. No niin, täällä ollaan kotona. Ja siinä on hieno satsumajuliste, satsuma GT. Tolta sen pitäisi näyttää sitten. Kyllä on komia. Mikä toi? Okei, nyt on ollut. Nyt on ollut. Siellä on koripalloa vähän. Täällä pystyy heittää. Pistäis tosta ovella. Avataan ovi. Mennään... Eiks tästä pääse sinne? Niin heitetään koripalloa. Melki kolmonen. Pystyi siis donkkaan. Nyt kattokaa. Kobe! Tässä on tossa. Oh, mä katsoin, että se hävis. Mä katsoin, että mä heitin sen katolla. Pistää heittään katolla. No niin, sinne meni. Sinne meni meidän pallo. Ei, se tuli alas. Käydään vielä heittää yksi. Jos saatais kolmonen sisään. Hypätään ammattilaiskoripalloilijaksi. Tässä on kolmonen. Sovitaan niin. Ei lähelläkään. Aika huono heittää tää ei. Ei! Nyt meni melkein. Mä eikö sä hakea tätä enää? Tai mä haisen mä... Okei, viimeinen heitto. Levypallo. Joo. Huono laji. Tässä on sähkökaappi ja puhelin. En pysty näppäilemään mitään numeroa. Televisio, tämmönen perusmökki. Keittiö. Siinä on kirja. Kello on 2:30. Jääkaapissa maitoa, pizzaa, makaronilaatikkoa, perussuomalaista ruokaa. Siitä yksi kaljamessi. Totta kai. Pikkuhömpökät siitä. Ovet. Täällä sitten nämä paskat osat. Jota en tuu hetkeen korjaa.
Katsotaan, kyllä mä tästä auto jossain kohta korjaa. Mut nytten lähdetään kylille. Otetaan PV tästä. Ja sit lähdetään kylille. Käydään kattoo mikä meininki. Näkyytii. Driving mode. No niin, lähti ekalla polkulla kääntyä. Vähän huudeltua. Sit mennään. Ei helvetti. Ei helvetti. Heti kaadut. Ei mennyt rikki. Jaksaa. Vähän kierroksia. Nähdään sitten siellä kaupalla. Tyypit. Tai missä ne ikinä nähdäänkään, jos päästään ikinä sinne asti. Joo. Ja taas! Ei pitkälle menty. Jatketaan matkaa. Hei, kulkee nyt. Mitä No niin, nytkö tää meni rikki? No ei sentään. Ei päästä ikinä sinne kaupalle asti. Ei kyllä elossa olla enää kaupalla. Siinä on se hautausmaa vieressäni. Taidetaan päästä sinne. Ei jumalau. Huh! Mitä? Okei, nyt on erikoinen. Nyt on erikoista. Pysy nyt saakeli pystyssä. Noniin. Josko nyt? Pysy pystyssä. Hyvä. Tervetuloa Teemu. Ei kun sinä tossa vaan olitkin. Haista vittu! Sä kyllä voit hakkea muualtakin sun ostokset, jos ei tämä palvelu kelpaa. Ei kun hetkinen, etpä voikaan. Painu vittuu, saatana. Haista vittu! Haista vittu! Tämänkertaisesta. Vitun dorka. Onpa hieno sormi. Haluatko, että minä näytän sille vähän lihakirvestä? Vitun dorka. Heitä itses mäkkeen, saatana